Jukka sanoi eilen mun mielestäni äärimmäisen viisaasti, että kun lähdet miettimään perustehtäväsi toteutumista, miten se toteutuisi, eli että lapsi ja nuori voi ja perhe voi hyvin, niin ketä sä tarvit ympärillesi? Niin mä nyt tarvii ainakin teijät. Mutta lähettäisikö me nyt siitä liikkeelle, että te saatte kysyä, ja mä lopetan tämän höpöttämisen ja katson, toimiko nämä meidän mekaniikat. Antaa tulla. Mä lähden juoksemaan täällä sitten, että puheenvuoroja kaivataan. Niin, joo. No niin. Joo, no Maria-Kaisa, kysy, mikä mulla jäi eilen mieleen, kun siinä Anne-Mari Maria Takkulan puheenvuorossa tuli esille se, että tarviiko sitä aina niin kauheasti arvioida, että mulla jäi mieleen, kun hän sanoi, että joku äiti oli menossa leikkaukseen ja sitten ne sieltä sosiaalitoimista soitti sinne parasta apua yhdistykseen, että lähettäkää sinne koti apua, kun me ei ehitä arvioimaan tätä palvelutarvetta. Että olisiko meillä tarve olla enemmän semmoisia tavallaan niin nopeita toimia, että niissä oikeastaan se vaan niin kuin todetaan, että näin tehdään ja ne niin kuin luo sitä luottamusta perheelle, että kyllä sieltä jotain tulee sitten, jos mä tarvin enemmän. Ja kun Jukka on siinä, niin oli Norjasta tuolla Itlan näyttöön perustuvien seminaarissa semmoinen Terje Kristensen vai mikä se nyt olikaan, niin Norjassa oli semmoinen niin kuin lasten mielenterveyden tuen malli myös, jossa oli ensimmäinen vaihe se, että tavallaan niin kuin kaikille, josta niin kuin tulee joku, että hei, että joku tässä nyt on, niin annetaan niin kuin tietty interventio, josta ei varmaan kelleen ole haittaakaan, mutta joka tiedetään, että ei se välttämättä niin kuin tätä koko asiaa hoida, mutta ikään kuin päästään alkuun. Ehkä tunnetkin sitä Norjan mallia. Kiinnitin itse tuohon samaan huomioon eilen, että tarviiko aina niin arvioida, että voitaisiko joskus vain nopeasti antaa jotain apua. Mutta kuka haluaa? Jukka sanoo jotain, se oli ilmeisesti suunnattukin ihan Jukalle. Mutta otetaanko ihan kierros? Otetaanko täältä otetaan kierros vai haluatko Jukka aloittaa? Mä en halua aloittaa, koska mulla tuli tuossa mieleen, että kun me katsottiin näitä teidän eri abstrakteja, niin on totta, että siihen varsinaisesti, miten me arvioimme yhdessä, oli hyvin niin kuin vähän suoraa, ja sen takia kysyttiinkin niin kuin yhteisen toiminnan malleja. Täällä oli erityyppisiä yhteisen toiminnan malleja, mutta ihan tähän niin kuin nopean avun systeemiin tietysti mulle heti tuli mieleen, että Ollin niin kuin esittämä niin kuin näkökulma oli ehkä eniten sitä, että voisi kuvitella, että siinä struktuurissa perhe voisikin saada nopeasti jotakin ja sitten yhdessä arvioidaan mitä muuta. Mutta miten oli? Joo, kyllä perheneuvoverkosto perustuu nimenomaan siihen, että perhe saa mahdollisimman nopeasti yhteyden sinne palveluihin ja tukeen ja mahdollisesti myös sieltä jalkaudutaan kotiin. Mutta siinä ei välttämättä tehdä vielä sellaista suurempaa monitoimijasta arviointia. Mä oon ostanut ihan satasella Jukan ajatuksen siitä, että aina kun me kohtaan tai aina kun me tavataan perhe, niin me tehdään kuitenkin omassa päässämmekin jonkinlainen arviointi. Ja meillä on sitten erikseen vielä monitoimia se arvioinnin pilotit, jotka on isompi struktuuri, ja se liittyy, se kulkee punaisena lankana sitten tämän perheneuvoverkoston kautta, mutta perheneuvoverkoston ajatus on se, että sinne kotiin saadaan mahdollisimman nopeasti joku katsomaan, että mikä se tilanne on, ja siitä sitten verkostoon lähtee pikkuhiljaa toimimaan. Kun mä mietin sitä, että onko niin, että haikko vähän sitä, että tavallaan se sosiaalihuoltolain mukainen tavallaan, kun siellä on kuitenkin se arviointi, niin että onko se, että tavallaan, että voidaanko se tehdä tällä vähän niin kuin kevyesti tavallaan, että se tulee riittävän nopeasti se apu kuitenkin. Että onko se on varmaan se ajatus siinä, että se ei niin kuin viivästy siinä kohdassa. Että mä ajattelin, että miten te olette niin kuin tavallaan ajatellut sen, että miten se tapahtuu tavallaan, että se sen ensimmäinen niin kuin se tilannearvio tavallaan siinä. Tarviiko sitä tehdä ensin päätöksiä? Joo, sosiaalihuoltolain mukaista. Joo. No, periaatteessa se ensikontakti ei ole vielä SHL-palvelutarpeen arviointia. Sitä lähdetään tekemään siinä vaiheessa, kun ollaan kartoitettu, että mille tämä tilanne nyt näyttää. Ja se perheneuvoverkoston tai perheneuvon työntekijä lähtee kokoamaan sitä porukkaa sen perheen ympärille, jota tähän katsotaan. Ja silloin voidaan aloittaa se. Mutta se ensikontakti ei ole vielä lainmukaista
sosiaalihuoltolain. Mutta he saavat tavallaan jotain apua siinä kohdassa. Okei, mun mielestä tämä on todella keskeinen asia. Ja tämä nyt oikeastaan ottaa tämän eilenkin esiin nousseen kysymyksen. Miten me voimme toimia tilanteissa, jossa perhe selvästi ilmaisee tarvetta ja jollakulle, joka sen kuulee, niin kuin tulee mieleen, mitä voisi kokeilla. Se nimenomaan, jos se tapahtuu koulussa, niin sehän ei voikaan olla sosiaalihuoltolain mukaista arviota. Tai jos se tapahtuu, esimerkiksi nyt täällä puhuttiin psykiatriankin palveluista, että ollaan jossakin prosessissa ja sitten tulee tarve, niin kuin perheeltä tarve viesti. Niin miten silloin vastata ilman, että täytyy käynnistää näitä arviointiprosesseja? Tästä oli se kysymys. Ja eilenkin mä huomasin näiden kokemusopettajien, niin kuin Katriina niitä kuvasi, heidän huoltaan tästä monitoimijaisesta arvioinnista, että tämä saattaa muodostaa sellaisen niin kuin raskaan järjestelmän, vaikka jos mä luen oikein sitä Australian mallia, niin tarkoitus nimenomaan on se, että se on keino vastata aika lailla välittömästi ja alkaa siitä kerätä sitten ymmärrystä perheen niin kuin kokonaisuuteen. Et jos miettii sitä niin kuin Kaarsin, miten he ovat uudelleen muotoilleet sitä nimeä, niin se on niin kuin kysy ja vastaa ja tue. Eli tämä niin kuin yhteinen niin kuin lähestymistapa siihen, miten me ikään kuin kysymme, vastaamme ja tuemme, eikä miten me arvioimme ja lähetämme, niin kuin se alkuperäinen sana oli. Mun mielestä se kuvaa hyvin sitä kulttuurista muutosta siihen, että niin kuin me tiedämme, että ihmisille yleensä se, että saa välittömän vastauksen omaan huoleensa, merkitsee niin kuin huomattavaa helpotusta verrattuna siihen, että siirtyy jonoon. Mutta että toisin sanoen, me ollaan missä tahansa, ollaan ihan peruspalveluissa tai hyvin erityisissä palveluissa, niin kysymys aina on, että kun perhe ilmaisee tarvetta, miten siihen vastataan. Ja tässä tapauksessa Olli, sä kuvasit hyvin, että teidän perheneuvo pyrkii vastaamaan ennen kuin on mitään palvelutarpeen arviota tai psykiatrista arviota tai terveydenhuollon arviota. Ja sitten nämä muut, nyt esimerkiksi mua kiinnostaa tämä tahoauto, jossa siis periaatteessa lähtee siitä, että koulu sanoo, että nyt tällä nuorella on vaikeuksia ja että miten siihen vastataan. Nyt kuitenkin se kävi ilmi, että siinä itse asiassa tulee heti tämä monialainen asiantuntijaryhmä ja siihen kytkeytyy nuorisopsykiatria mukaan. Ja mä mietin heti siinä, että entäs nämä pienet lapset, entä niin kuin kolmasluokkalainen, jonka on vaikea tulla kouluun, että niin kuin tavallaan tämähän pitäisi niin kuin luoda sellaista toimintaa, jossa että myöskin näille lapsille syntyy joku tapa vastata heti. Mutta teidän taustatyötä, miten? Joo, no en tiedä vastaanko tähän kysymykseen, mutta jäin eilen kovasti miettimään sitä, kun kuuntelin niitä lapsivaikutusten arviointia ja siitä, mitä mietittiin, että mikä se on se hyvä koulu. Mitä odotettiin oppilailta, mitä ne oppilaat odotti toisiltaan. Ja mä ajattelin, että jos me pystyttäisikin semmoinen ympäristö luomaan, niin silloinhan varmasti niin kuin tämmöisten palveluiden tarve vähenisi. Toki se täytyisi lähteä niin kuin sieltä. Koska tässä niin kuin, jokainen kuvasi erinomaista työtä, se on hyvin selvä. Ja samalla me joudumme kysymään, ja mä haluaisin sitä kysyä teiltä, ja haluaisin vähäksi aikaa antaa teille mahdollisuuden keskustella ihan naapurienkin kanssa, että missä kohdassa teille jäi vaikutelma, että jos mä tekisin tämän, niin mä laajentaisin vielä, mä ottaisin mukaan vielä tämän. Koska esimerkiksi, niin kuin onko niin, että tämä on sama asia tehtävissä virtaviivaisemmin niin, että on jotain muitakin mukana. Tiedän, teillä voi olla jo kysymyksiä, mutta mun tekisi mieli varmistaa, että jokainen tulee kuulluksi edes yhden kerran. Jos mä saisin päättää, niin mä haluaisin, että annettaisiin taas pari minuuttia teille keskustella vierustoverin kanssa siitä, että mitä kun te kuulitte nämä eri asiat. Että jos te olisitte vastuussa tämän tyyppisestä toiminnasta omalla alueellanne, niin mitä te haluaisitte vielä niin kuin siihen mukaan, ketä mukaan? Millä tavalla varmistetaan, että vastaus perheen ja lapsen ilmaisemaan tarpeeseen tulee nopeasti? Ja sitten niin kuin, tulisi dialogi näiden kanssa. Ei vain kysymyksiä, vaan myöskin ihan kommentteja. Et, sopiiko tämmöinen puheenjohtaja? Kyllä, mä nyt annan sulle luvan päättää. 2 minuuttia, matan aika alkaa nyt.
saa nousta seisomaan ja muodostaa dynaamisia ryhmiä tai ihan vain istua paikallaan. Ja jos mekin voidaan. Pyöritetään sitten riviin. No niin. Sanokaa lause loppuun. No, mutta mä pidän huolen, että sä saat sanoa. Joo. Mä kysyn, niin sä vastaat. Mä kysyn, niin sä vastaat. Meni semmoinen reilu kaksi. Okei. Okay. Jatketaan. Yhteisesti siis. Noin, mutta no niin, että jos mä voisin tuosta, että me käytiin pieni keskustelu tuossa äsken kanssa, ja mutta että sieltä nousi ihan selkeästi se, että pitäisi olla heti niin kuin tavallaan kättä pidempää. Ja se, että mistä se löytyy, ja se ehkä se, että se oli kaikilta, osalta se löytyy ihan heti se, että heillä on niin kuin antaa se kättä pidempää heti. Et tavallaan, ja sitten lähtee vasta tavallaan ne niin kuin arviointiprosessit tavallaan, taikka se lähtee siinä samalla. Mutta ja sitten tavallaan toisaalta niin selkeä ajatus siitä, että se on vähän hajanaisesti paikkapaikoin sillä lailla, että se ei ole niin systemaattista ja se ehkä se tarve siihen on. Mutta miten sitten mä ajattelin, että pitäisikö meidän ottaa täältä niitä ajatuksia? Kävelenkö mä vaan jonkun luokse täällä hissuksiin? Että Henson Marana ja en osaa kovin pitkään olla hiljaa. Mä mietin viimeistä sitä autoa sinne koululle. Et ehdottomasti on niitä nuoria, jotka tarvitsee sen, että sitten tehdään semmoista niinku. Musta se oli tosi hyvä se kilometriltä koululle vieminen. Että tarvitsevat semmoista pidempää työskentelyä. Mutta sitten jos miettii niitä niinku yläasteikäisiä tai nuorempiakin siinä kohti, kun ne ekan kerran jättää menemättä kouluun. Niin monestihan siinä kohtaa siis sit se voi olla, että et siihen reagoidaan sit joskus kuukauden tai kahden päästä. Mutta jos siinä kohtaa, kun ensimmäistä kertaa huomataan, että se lapsi tai nuori jättää menemättä kouluun, niin jos se auto ajaisikin pihaan jo silloin kysymään siltä lapselta tai nuorelta, että mikä sillä on, niin sit se ei välttämättä olisi koskaan siinä kohdassa, että tarvitsee mennä kilometri kerrallaan lähemmäs koulua, koska siis kyllähän niiden niinku. Joo, mä ymmärrän, että syrjäytymisvaaran ehkäisy on tärkeä juttu, mutta mua huolettaa enempi se lapsi tai nuori, koska ei sillä ole hyvä olla, kun se jää sinne kotiin. Ja se on sellainen, joka lähtee kyllä lisääntymään tosi nopeasti sit se paha olla siitä, kun se sinne jää. Jolloin se, että jos siihen puututaan heti, niin sille voidaan niinku pienemmillä asioilla ehkä tehdä jotain. Joo. Joo, kiitos. Mä kiinnitän samaan huomiota, että siinä kun alkaa tämmöinen siis monialaisen asiantuntijaryhmän kokoaminen vie aikaa ja intensiivinen avohoito vie aikaa. Ja siinä on sitten ehtinyt jo kertyä valtava määrä pahoinvointia. Et tavallaan mullakin oli fantasioissa heti, että entä sitten se niin kuin paljon nopeamman responssin auto, niin miten se menisi, koska selvästi tämä on rakennettu siihen, missä on niin kuin erityisen vaativaa. Ole hyvä. Joo, ehkä meillä ajatuksena on, että me ei lähdetä ihan niin raskaalla tykillä ampumaan heti vaan, että on hyviä kokemuksia myöskin niin kuin siitä koulun ja oppilashuollon ihan omasta toiminnasta sekä meidän niin kuin siitä intensiivisen avohoidon jaksosta, mikä on myöskin semmoista kotiin ja kouluun vietyä apua. Että niillä keinoilla on jo paljon niin kuin hyvää saatu aikaiseksi. Mä ajattelin, että se on niin kuin paljon toimijoita. Että meillä kävin yhden rehtorin kanssa keskustelua, missä oli ollut etsivä nuorisotyö hyvin niin kuin tiiviisti sen koulun kanssa yhteistyötä, ja sitä kautta oltiin saatu. Että näitä ratkaisuja on tietysti täällä peruspalveluissa paljon muutakin, mutta siinä se ihan oikeassa ajattelen, että varmaan se hyvin semmoinen nopea ja napakka puuttuminen on se, mikä auttaa. Että jäädä odottelemaan, vaan että meillä on tarkoituksena tässä ennen tätä tahoautojaksoa, niin kyllä aktiivisesti myöskin järjestää näitä interventioita. Voiko kysyä, miten muualla
niin kuin sellaiselle lapselle tai nuorelle, joka kieltäytyy koulusta, niin miten tämä etsiminen, miten tämä heti kotiin viety tuki siihen, että ei vaan pääsisi lisääntymään paha olo siitä kotona olemisesta? Joo. No joo, mä justiin tähän ajattelin ottaa puheenvuoron, kun varmaan monella on tiedossa, että nuorten ystävillähän on ollut tämmöinen Komiasti opintiellä-hanke, joka juuri tähän vaiheeseen puuttuu, että heti kun rupeaa tulemaan niitä koulupoissaoloja, niin alkaa tämmöiset puhelut nuorelle, ja myöskin sitten siihen voi liittyä niin kuin sitä, että työntekijä voi hakea nuoren kouluun, että heti jo siinä alkuvaiheessa, että heti vaan itselle rupesi viriämään, että jos tähän lisäisi vielä tähän tahoautoon tällaisen vaiheen, työskentelyvaiheen. Niin me kuulimmekin, että niitä on niitä alkuvaiheen töitä, mutta tämä nuorten ystävien tarjoama on yksi, ja minusta olisi kiva kuulla muita. Kyllähän siinä oli siinä Pohjois-Karjalan diassa, että itku pääsi, kun joku vihdoin tajusi, millaista apua me tarvitaan. Kyllähän ne prosessit voivat olla tuskallisen pitkiä. Tuula Mäntymäki, Lapin, Lape-hankkeesta. Meillä pilotoidaan tämmöistä koulupoissaolot varhainen puuttumismalli, mikä on tuolta Varsinais-Suomesta, Kaarinasta lähtenyt malli, missä on, jos on 50 tuntia poissaoloa, niin sitten opettaja on yhteydessä kotiin ja tapaa yhdessä terveydenhoitajan tai kuraattorin ja koulupsykologin kanssa. Ja tätä on oppilashuollon kanssa tiiviissä yhteistyössä rakennettu. Ja sitten siinä on nuorisopsykiatrialta on tämmöinen varhain työpari mukana, joka voidaan tarvittaessa nopeasti kutsua. Ja sitten on myös lastentaudeilta pediatri mukana. Ja tämä on just niihin, missä on tavallaan tämmöisiä luvallisia poissaoloja, että tietenkin näihin luvattomiin poissaoloihin tartutaan heti. Ja tätä nyt yhdellä koululla on lähdetty pilotoimaan ja kahdella suunnitellaan tällä hetkellä. Hienoa, että laajentaa sitä siis myös näihin luvallisiin, ja se on tärkeää. Mä itse muistan, että olin juuri näitä lapsia, jotka oli aina. Hei, saako tuoda keskusteluun myös tämmöisen näkökulman? Siis monialainen ja monitoimijainen arviointiavun antaminen on todella hyvä asia. Sitä en tarkoita tällä kommentilla, mutta on olemassa sillä asiakkaalla luontaisia kontakteja vaikka nyt terveyspalveluihin tai kuka tahansa ammattilainen ihminen itse asiassa. Että luottamus, tuttuus, luonnollinen kontakti, varhaiset tuen tarpeet, varhainen apu ilman mitään viivettä. Todd ynnä muu ovat vastikään julkaisseet artikkelin, että se luottamus ja aito kohtaaminen on se clue. Ja sitten, että tämän nojalla ne asiakkaat nimenomaan niitä palveluja arvioivat, eli ovat tyytyväisempiä. Tuovi, hyvä. Mä oikeastaan pyytäisin Anne kommentoi tätä vähän, koska sä kerrot, että tämä teidän idea oli se, että kun tulee lastenpsykiatria, niin ei lähdetäkään ottamaan tätä asiakasta, vaan yhtäkkiä etsitään juuri näitä ihmisiä. Joo, no en ihan varmaan kauhean hyvin osannut tuossa selittää, mutta tosiaankin kun lastenpsykalle tulee tällainen perhe, niin tämä työpari ottaa heistä kopin ja lähtee sen asiakkaan kanssa miettimään, ketkä on ne tahot nimenomaan, jota tämä perhe tarvitsee ja johon hän luottaa, jotka hän haluaa siihen verkostoon tämän perheen ympärille. Ja se taho voi olla esimerkiksi koulussa se opettaja. Ja se voi olla mikä tahansa, se voi olla vaikka tukihenkilö tai joku muu järjestöpuolelta tai terveydenpalvelusta tai jostakin. Ja se on äärimmäisen tärkeää, että ne on oikeat henkilöt siellä palaverissa, joiden kanssa sitten myös määritellään yhdessä siinä, että mistä puhutaan ja tavallaan luodaan se turvallinen ympäristö sille perheelle. Eli se luottamus on todella meillä tärkeää. Ja tavallaan sitten sen vielä haluan sanoa tuossa, että tuo lapsen äänihän tässä on äärimmäisen tärkeä, että tavallaan lapsi myös määrittää, mikä on se huoli siinä perheessä. Ja jotenkin sitä lasta halutaan kuulla, että tämä lasta ei missään nimessä sivuteta näissä palveluissa, joissa on mukana sitten koko perhe. Eli
Eli siinä otetaan myös sisarukset ynnä muut huomioon siinä, kun tätä arviointia tehdään. Et se on, ei ole pelkästään äidille ja lapselle, vaan se on koko perheen prosessi, missä ollaan mukana. Täällä on vähän sitten, olisi yksi puheenvuoro täällä takana vielä. Mä oon Iiden Herder Pohjois-Karjalasta ja vielä tuohon koulupoissaolojen varhaiseen puuttumiseen. Pohjois-Karjalassakin on huolta siitä, että lapsilla on huolta herättäviä poissaoloja aika paljon ja maakunnan koulut on keskenään sopineet hälytysrajaksi 30 tuntia. Ja me on nyt sovittu sillä tavalla, että hiihtoloman jälkeen 3 koulua aloittaa tämmöisen kokeilun, jossa jo yksittäinen päiväkin, jos siellä on huolta herättäviä poissaoloja, mutta viimeistään 30 tunnista opettaja keskustelee lapsen kanssa kahden kesken ja sen jälkeen kutsutaan koolle sitten verkostopalaveri, jossa on siis lapsi, vanhemmat ja sitten perheen valitsemista työntekijöistä, siis tietysti tämä luokanopettaja tai luokanvalvoja ja sitten kuppi on lapselle tutumpi terkkari tai koulukuraattori ja he tekevät hyvin konkreettisen suunnitelman niin kuin siitä, että kuinka tätä lapsen koulunkäyntiä aletaan tukemaan. Ja toivotaan, että loppukevästä osataan kertoa, että mitä tässä on tapahtunut, mutta todennäköisesti se keskustelu tullaan käymään nyt lapset puheeksi -menetelmän avulla. Täällä on vielä sitten toinenkin varmaan tähän samaan tematiikkaan, mä oletan. Joo. Kiitos. Mä oon Lakkala Niina tuolta Rovaniemeltä lastensuojeluspalveluesimies ja me ollaan tässä pilotissa tätä systeemistä. Lastensuojelu, mutta meni tuossa sininpukunen nainen pitkä vaaleatukka, joka pari puheenvuoroa aikaisemmin puhui tästä niin kuin kohtaamisesta ja tästä tuttuudesta. Mä oon pitkän linjan lastensuojeluihminen tehnyt sitä hyvin pitkässä ja mä puhuisin tällaisessa, meillä Rovaniemellä on hyvin pitkä tälle avoin dialogi ja varhaiset puuttumiset ja menetelmät. Ja meillähän esimerkiksi on lastensuojelussa niin, että meillä on 2 omaa verkostokoordinaattoria, jotka asiakastyöhön esimerkiksi järjestävät palavereja, jotta me saisimme muita tapoja myöskin. Mutta mulle tuli mieleen se, että mä jollain lailla, nämä on hienoja asioita ja tätähän me kaikki teemme ja me tarvitsemme toisiamme. Mutta mä olen niin tullut siihen, mä jotenkin niin kuin puhuisin sellaisesta pitkittyneestä dialogista asiakkaan kanssa alkuun. Koska subjektiivinen kokemus asiakkaalla, milloin hän tulee autetuksi, hänellä saattaa olla vuosikausia valtavasti ihmisiä tekemässä hänen puolestaan ja hänen kanssaan töitä. Mutta jos hän ei koe tulleensa ymmärretyksi, jos hän ei koe, että hänen on niin sanotusti kosketettu oikeaan kohtaan, niin silloin apu menee harakoille vähän, vaikka siihen voidaan luoda tosi niin kuin hyviäkin. Ja tähän pitkittyneeseen aitoon kohtaamiseen, pitkittyneeseen dialogiin, koska meidän täytyy muistaa, että näihin asioihin liittyy paljon inhimillisiä tunteita, häpeää, sitten tulee ihan niin kuin defenssejä ynnä muuta kaikkea, niin jotta tämä asiakas saisi sellaisen luottamuksellisen tunteen, saisi sen tunteen, että ihan oikeasti toi katsoo minua eikä minusta ohi, ja niin sitä kautta me voidaan lähteä. Ja itse kun päivystyksellistäkin työtä on tehnyt, niin vaikeissakin tilanteissa oleva perhe, kun on ottanut yhteyttä ja he ovat saaneet keskustella, joku on kuunnellut heitä, niin se apu on ollut jo siinä itse dialogissa. Et mä muistuttaisin näistä semmoiset, että niin kun, et meidän työ on ihmistyötä ensisijaisesti ja siltä pohjalta niin kun pitää lähteä. Mä sanoisin, että pitää lähteä, vaikka mä nyt ei tätä käskytä, mutta näinhän se on, että kaiken niin kuin perustana on ymmärrys. En mä voi auttaa ketään, jos ei, eikä mua kukaan tule, mä en tule autetuksi, jos ei minua ymmärretä. No niin, tässä on yksi ja sitten tuossa seuraava. Kyllä, tämä oli Tuovi Hakulinen, oli tämä pitkä vaaleahiuksinen siniseen mekkoon. Täällä on vielä yksi täällä ihan takana ja sitten mä tulen sinne eteenpäin. Joo. Ei vaan, mä oon Leena Männistö ja pääkaupunkiseudun LAPE-hankkeesta. Mä olisin tuohon kysymykseen kommentoinut, että miten tätä koulupudokkuusasiaa on mietitty, niin myös
pääkaupunkiseudulla sitä on ainakin lasten ja nuorten mielenterveystyöryhmästä. Tämä on noussut semmoiseksi teemaksi, mikä niin kuin yhdistää tämän sivistys- ja sosiaali- ja terveyspuolen kysymykset. Ja meillä on mietitty sitä ihan niin kuin semmoisena polkuna, että tavallaan miten reagoidaan siihen koulupoissaoloon, mitä tehdään niin kuin ensimmäisten päivien tai viikkojen aikana. Ja kuka se ensimmäinen yleensä on se opettaja, joka on siellä lähellä arjessa, joka sitten soittaa kotiin tai kysyy, mistä on kysymys. Mutta me ollaan tehty semmoinen niin kuin lähestytty sitä sitten sen polun kautta, että miten ne etenee ne palvelut. Ja siinä meillä semmoinen ajatus on kokeilla kouluhaluttomuus. Mittaria, mistä sitten saataisiin vähän tietoa siihen, että minkä tyyppisistä syistä se kouluhaluttomuus johtuu tai miksi lapsi ei tule kouluun. Sitten me voitaisiin niin kuin löytää se oikea tapa, oikea interventio sitten mahdollisimman nopeasti siihen, että mitä se lapsi tarvisi. Ja sitten olisi kaikilla toimijoilla vähän niin kuin yhteinen tai se koulu. Alkukartoitus. Eikö niin? Että mitä se lapsi tarvitsee tai mitä se koulu tarvitsee. Koska tässä on nyt tämä iso kysymys, että nämä niin kuin helposti mäkin kuulen, että on hienoa, että sitä priorisoidaan, mutta kaikkialle se lähtee ikään kuin sitten mielenterveystyön näkökulmasta. Mä olen täysin samaa mieltä, että se on valtava mielenterveysriski, jos ei pysty menemään kouluun. Mutta että se, että kenen, että niin kuin se ongelma pitäisi aina nähdä niissä suhteissa, joissa tämä ongelma toteutuu. Ja tässä mielessä mä haluan niin kuin kertoa, että tämä opettajan keskeisyys on tärkeä, koulun keskeisyys on niin kuin ihan oleellinen. Sen takia tässä olin iloinen, että se on se lähikoulu mukana. Ja tuon esiin esimerkiksi perheluokkamallin, joka Kuopiossa toimii näissä tilanteissa täysin riippumatta siitä tasosta. Että jos lapsi ei tule kouluun, niin sitten niin kuin järjestetään mahdollisuus hänelle tulla vanhempansa kanssa erityisopettajan ikään kuin perheluokkaan, missä on muitakin vanhempia ja lapsia. Ja jossa on siinä samassa koulussa, eli että hän pystyy niin kuin suoraan sitten lähteä integroitumaan siihen omaan luokkaansa. Tätä perheluokka-ajatusta niin kuin ollaan nyt eri puolilla Lapemaailmaa, niin kuin hakemassa pilottikouluja, me tiedetään, että uudellakin maalla on. Niin, ja varmaan niin kuin mahdollisimman joustavasti, että löytyisi ne tavat, mutta meillä on kivasti myös, mä haluan tuoda esiin, meillä on semmoinen oppimisen ja kehittämisen työryhmä kanssa tähän Lapeen liittyen, niin on kuvannut tätä kokonaisprosessia niin, että ei nähdä niin kuin lineaarisesti, että me aina helposti ajatellaan, että tulee ensin arviointi ja sitten apu, vaan niin kuvannut, että siinä on, että se menee niin kuin tavallaan syklisesti ympyrässä ja apu tulee ensin siinä kuvassa. Ja sitten vasta, hyvä. Jos se apu ei auta, niin sitten vasta arviointi. Joo. Eli vähän sama asia kuin tuossa oli aikaisemmin jo keskustelussa, että pitäisi olla kättä pidempää heti. Kyllä. Täällä puolella, joo, mutta tässä oli jossain, joo, ja sitten mä menen, joo. Minä. Mä oon Ojalan Terhi. Nouse ylös, niin kaikki näkee sut. Mä oon Ojalan Terhi. Mä tuun oppimis- ja ohjauskeskus Valterista ja mä edustan nyt sitä opetuksen ja pedagogiikan näkökulmaa. Mä kiitän ensin teidän puheenvuoroista ja sitten mä kiitän tätä rouvaa ja sitä toista sieltä tästä kohtaamisen ja vastavuoroisen vuorovaikutuksen näkökulmien esiin nostamisesta. Aivan olennaisen tärkeää tässä työssä. Mulla olisi montakin kysymystä, mutta mä pidättelen itseäni. Mä kerron vaan sen, että jatkan vähän siitä, mistä Jussi Pihkala OKM:stä puhui viime kerralla viime seminaarissa vaativan erityisen tuen kehittämistyöryhmän työstä. Me tehtiin siis raportti siitä, tehtiin siellä 12 kehittämisehdotusta, joista numero 3 oli tämmöinen kuin VIP-verkosto. Ja tämä VIP-verkosto on nyt käynnistymässä, siihen on valittu ohjausryhmä, ovat kokoustaneet ensimmäisen kerran perjantaina. Ja tämä toiminta käynnistyy sillä tavalla, että kansallisesti muodostetaan niin kuin erva-alueita mukaillen erityispedagogisista toimijoista verkostoja, ja mä toivon, että LAPE-yhteys tulee olemaan näiden VIP-verkostojen kanssa erittäin tiivis, koska meillä on kuitenkin tosi paljon sitä yhdyspintaa. Että tiedoksi vaan tässä kohdassa tämä asia. Joo, Haaviston Anne-Mari tuolta Päijät-Hämeestä, ja meilläkin tätä kehitetään, tätä poissaoloihin puuttumisen mallia. Siellä kompaan myöskin tätä sinipukusta rouvaa ja sitten tätä Tuovi Hakulinen. Oranssi huivista rouvaa, jonka nimi meni myöskin ohi.
ja niin muitakin tietysti puhujia tässä, mutta oikeastaan lähinnä siitä, että jotenkin tämän meidän kehittämistyön pitäisi perustua siihen tietoon, mitä meidän pitäisi saada sieltä meidän omasta työstä ja omasta niin kuin menneistä vuosista niiden lasten kanssa, jotka nyt jää pois koulusta. Totta kai meillä on sellaisia lapsia, jotka jää hyvin yllättäen niin kuin jonkun piilossa olleen koulukiusaamisen takia tai vastaavan syyn takia, mutta meillä on myös lapsia, joiden koulupoissaolot on voitu ennustaa jo muutaman vuoden aikana. Ja mä ajattelen, että siinä justiin on ne pitkät luottamukselliset suhteet ja ne kontaktit, missä joku työskentelijä, on se sitten opettaja tai joku opiskeluhuollon työntekijä tai lastensuojelun työntekijä tai lastenpsykiatrian tai minkä tahansa työntekijä on jo sen lapsen kanssa ollut, niin jotenkin siihen työhön luottaminen jo heti siinä alkumetreillä, opettajan tukeminen ja työntekijän tukeminen siellä perustasollakin, että jotenkin reagoiminen siinä kohtaa jo ajoissa ennen kuin se koulupoissaolo myöskään pääsee sitten alkamaan niin, että ihan kieltäydytään sinne koulun menosta. Mä ajattelen jotenkin, että sinne perustasolle pitäisi tulla riittävän varhaisessa vaiheessa ja meidän pitäisi perustaa sitä työtä siihen tietoon, mitä meillä on siitä lapsesta itse asiassa jo aika usean vuoden ajalta. Et kyllähän meidän ammattilaiset osaa jo ennustaa ikään kuin niitä poissaoloja ennen kuin se lapsi on sitten vaikka kutosella tai seiskalla ja jää sieltä koulusta pois. Ja meillä Päijät-Hämeessä on tehty PIKVA-tutkimusta sitten niin kuin koulupoissaolijoiden ja opettajien ja sosiaalityön ammattilaisten keskuudessa. Ja sen lisäksi Orimattilassa on tosi mielenkiintoinen kehittämistyö menossa, että he ihan näitä koulusta pois jääneitä ja lähinnä heidän vanhempiaan haastattelee ihan ja kyselee, että minkälaista apua ja tukea ne vanhemmat olisi tarvinnut siinä kohtaa, kun niitä poissaoloja alkoi tulla. Ja hyvää tietoa meille kaikille. Kiitos. Joo, että mä jotenkin ajattelen, että näihin, että meidän pitäisi niinku semmoisia kriittisiä tekijöitä pystyä tunnistamaan jo sieltä ja oppia näitä asioita kehitettäessä, niin niistä asioista, mitä siellä on ollut nähtävissä. Jukka, mun tekisi mieleen kysyä, että olisiko meidän kouluporukalla jotain sanottavaa. Ihan musta näyttäisi siltä, aistiks mä oikein. Mä olen Marki Hietanen-Peltola THL:stä. Just tuossa Eevan kanssa supatettiin, että aiku ihanaa, kun tämä keskustelu jäi nyt näin pitkäksi aikaa näihin koulupoissaoloihin, kun välillä aina koemme tämmöistä, että tämä opiskeluhuolto jää jotenkin tässä palvelujen kirjossa jotenkin vähän huomiotta, mutta nyt ollaan sillä niin kuin meidän näkökulmasta ihan ytimessä. Kauhean kivalta kuulostaa ja tosi kivaa kuulla näitä malleja näistä koulupoissaoloista. Niin tämä oli ihana tämä tahoautomalli, mutta todella mäkin ajattelen, että siellä on tosi paljon niin kuin opiskeluhuollon sisällä tehtyä toimintaa ennen kuin ollaan tässä tahoautossa. Et missään nimessä tämä ei ole niin kuin se ensimmäinen. Ja mukavasti olette kehittäneet niitä. Ja sitten meillä on monenlaista tietoakin näistä koulupoissaoloista ja myös siitä, mihin perhetekijöihin ne liittyy. Ja myös siitä, että vanhemmat kuittaa poissaoloja monilla eri syillä, kun ne tavallaan onkin jo luvattomia. Et tavallaan niitä on aika vaikea niin kuin erottaa ehkä luvattomia. Sitten oli minusta kiva, että on kehitetty malleja, että aina puututaan, vaikka vanhemmat niitä kuittaisikin. Ja toki myös niin, että jos on niin kuin somaattinen sairaus ja kuitataan, että on niin kuin vanhemmat kuittaa, niin pitäähän siihenkin puuttua. Pitäähän se somaattinen sairaus hoitaa, jos aiheuttaa jatkuvasti poissaoloja. Et se oli hyvä täällä, kun tuli se, että pediatrikin on mukana. Et meidän pitää muistaa, että kaikki poissaolot ei ole sit niin kuin psykiatrisia luonteelta, että on ihan somaattisia ja on paljon sellaista hoidon tarvetta myös somaattisella puolella. Ja useinhan ne vielä kaikenlaiseksi sekoittuu, että siinä on vähän sekä että. Ja sitten tosiaan, että perhe ei koe sitä koulunkäyntiä tärkeäksi, että liittyy tähän ylisukupolvisuuteen. Mutta että ei mulla, siis ilolla kuuntelen teitä. Kiitos. Kiitos. Ja nyt mä kyllä tunnen itteni tosi pahaksi ihmisessä, kun Marke iloitsi siitä, että ollaan koulussa. Niin meidän varmaan tarvitsisi oikeasti kyllä hypätä muuallekin, mutta Arja, sä viittelyt sieltä. Mulla olisi täällä yksi puheenvuoro. Mä luulen, että asia hyppää vähän muualle kohta. Okei. En tiedä, mihin viittasit. Jatkan, eli Marjatta Kekkonen THL:stä ja kiitos kaikille puheenvuoronpitäjille. Mä ehkä ihan kommentoin tätä koulutahoautoa ja jotenkin siitä näkökulmasta, että tässä käytetään termejä koulusta kieltäytyjä, ehkä koulupudokas, luvalliset, luvattomat poissaolot. Ja jotenkin mä ajattelen nyt, kun Jukka puhui eilen tästä
ehkä erityisesti ammattilaisten näkökulmasta tästä kielen moninaisuudesta tai professioiden erilaisista merkityksistä samoille asioille ja samasta asiasta olevia erilaisia käsityksiä. Ja sitten nämä kokemusasiantuntijat puhuvat tästä, että meillä ammattilaisilla tai palveluissa on paljon erilaisia diagnooseja ja määrittelyjä ja käsitteitä heidän arkeensa. Ja tässä mä jotenkin niin kuin ajattelin, että kuitenkin tämä LAPE-ohjelma lähtee tästä voimavaroista ja jotenkin niin kuin perheiden ja lasten omista kyvyistä, vahvuuksista. Ja ehkä jotenkin tämmöisenä diskurssitutkijana, niin mä kiinnitän niin kuin huomiota siihen, että mitä on se voimavaraisuus ja luottamus, jonka varaa voi rakentaa, jos käytetään termiä koulusta kieltäytyjä, että mikä se positiivinen näkökulma, tai niin kuin, että tavallaan löytää jotenkin, että mikä puhuttelee myönteisesti näitä nuoria ja lapsia ja perheitä, ja ehkä sitten just tämä, mitä Jukkakin korosti, että on vähän tämmöinen, niin kuin, että aika paljon on varmaan tapahtunut lapsen elämässä ja nuoren elämässä, että hän tavallaan jättää lähtemättä kouluun, joka on ilmeisesti kuitenkin jokaiselle lapselle yksi ihan ydinyhteisö oman perheen jälkeen. Et se on valtavan iso ja ikään kuin raskas päätös. Mä ajattelen, että lapsi ikään kuin suojaa itseensä joltakin. Että tämä näkökulma. Mutta sitten mulla olisi ihan tämmöinen yleinen kysymys. Mä en tiedä, osaanko mä nyt formuloida sitä ihan oikein tai hyvällä tavalla, mutta tämä oli kauhean kiinnostavaa nyt. Tässä oli niinku monesta eri niin kuin kohdasta erilaisia verkostoituvia malleja, että näissä melkein kaikissa niin kuin toistui tämä verkosto, ja tämä liittyy tähän monialaisuuteen ja monitoimijaisuuteen. Mutta sitten mä haluaisin niin kuin kysyä, että onko teille tavallaan nyt tässä kehittämistyössä, oletteko te pohtinut jotenkin sitä, tai tuleeko se millään tavalla esiin, että juuri tämä, että kun nämä perheet tulee ehkä niin kuin vähän erilaisissa, miten mä sanoisin, mä käyttää tämmöistä niin kuin vaikeusasteissa, tai kun Jukka puhui näistä ongelmista, että on vähän niin kuin yksinkertaisempia, helpommin selvitettäviä ongelmia, hankalia, ja sitten on näitä pirullisia wicked problems. Niin miten se vaikuttaa se perheen ehkä muuttunut dynamiikka, tai ehkä niin kuin siihen auttamisprosessiin sen verkoston näkökulmasta, että tuleeko he sen semmoisen helpomman ongelman tai sitten tämmöisen wicked problems kanssa. Ymmärrättekö, mitä mä tarkoitan? Että tavallaan tuleeko se perhedynamiikan ehkä erilaisuus mukaan myös siihen verkostotyöskentelyyn? Joo, mä ajattelin, että mitä kokemuksia noista perhekuntoutuksista on, siis merikattelus, joka on meillä tehnyt. Ota vähän lähemmäksi mikkiä. Tehnyt sitä perhekuntoutusmallia Anu-Riikka Niemistön kanssa, ja nyt tässä pilotissa oli yksi perhe, mutta toki aiemmin on nyt sitten muita perheitä sitten käynyt sen perhekuntoutusmallin läpi. Niin kyllä siinä ainakin näkee sen, että sitten niin kuin mitä monitahoisempi se haaste siellä perheessä on ja esimerkiksi siinä perheen vuorovaikutuksissa toistensa kanssa, niin myös se heijastuu sitten siihen, että miten verkoston kanssa työskennellään. Että koko verkoston pitää olla hyvin tietoinen siitä koko perheen haasteista ja siitä, että mitenkä ne perheen jäsenet toimii keskenänsä, jotta voidaan ymmärtää kaikkia vuorovaikutuskuvioita siellä perheen keskellä ja siitä, että mikä johtuu mistäkin ja mihinkä vaikuttamalla voidaan vaikuttaa kehenkin. Niin väitän, että ihan jokaisen verkoston jäsenen pitää olla tietoinen ja ottaa huomioon omassa työssä. Että kyllä, mitä haasteellisempi se on, niin sitä haastavampi se on myös verkostolle. Saanko me erityisesti kysyä verkostoihmisiltä kaikilta, että kun pirullisiin ongelmiin tyypillisesti liittyy taipumus alkaa syyttää toisia ammattilaisia siitä, että he ei ole tehnyt työtään tai että heidän olisi pitänyt, tai että, niin mitä ratkaisuja te olette löytäneet sille, että päästään siihen, että nämä ei ole selviä, että ei ole oikeasti kenelläkään varmuutta tai tietoa siitä, miten asioissa menisi, ja se saattaa muuttua koko ajan. Itse on ainakin tykätty siitä, että meillä on tosissaan siinä se tulevaisuuden muistelu, joka on semmoinen haastattelusapluuna, jossa haastatellaan tosissaan ensin perhe ja sitten kaikki verkoston jäsenet. Ja se asettaa sillä lailla mun mielestä verkoston jäsenet kaikki siihen perheen kanssa samalle linjalle, että
että kun mietitään sitä, että mikä tilanne on vuoden päästä ja mitä mä oon tehnyt sen asian eteen, että tämä asia on vuoden päästä näin. Ja sitten myös yhdessä suunnitellaan se, että mitä toimia kenenkäkin pitää tehdä, niin se automaattisesti luo meille kaikille vastuun siitä, että mun tehtävä on tämä, sun tehtävä on tämä. Kukaan ei jää osattomaksi, mutta kukaan ei myöskään jää yksin sen taakkaan alle, eikä varsinkaan sen. Kiitos. No joo, ihan siis oikeastaan ihan samaa olin sanomassa, että tavallaan kun perheeseen, kun perhe tulee sinne auttajatahon luokse, niin tavallaan määritellään, tehdään se palvelusuunnitelma sille perheelle ja tavallaan, että jokainen työntekijä tietää, mikä on hänen roolinsa perheen kanssa. Eli se yhteinen ongelman määrittely, yhteinen tarpeen määrittely se perheen kanssa. Eli perhe määrittää sen tarpeen, mihin he tarvitsevat sitä apua ja edetään sen mukaan. Eli se on minusta kaiken tärkein. Joo, kommentteja ja kysymyksiä. Joo, mä oon Reima Santala. Miellytti tämä Etelä-Savon mallissa tämä ketteryys, millä lähditte liikkeelle. Eli se, että kun me ei alkuvaiheessa useinkaan tiedetä sitä, että onko tämä nyt minkä tasoinen tämä perheen pulma-ongelma, että onko se niitä pirullisia vai hankalia vai onko se ihan tämmöinen helposti autettava. Niin kysyisin sitä, että miten te ajattelet se henkilö tai työntekijä, joka ensimmäisenä on tavannut perhettä, mitä hän tekee seuraavaksi, miten hän tekee sitä alkuarviointia. Että minusta tämän monitoimijaisen arvioin voisiko sitä ajatella enemmän semmoisena niin kuin pitkittäisenä ajan kanssa tehtävänä kuin kertaluontoisena. Että se alkaa sieltä, kun ensimmäisen kerran perhettä kohdataan ja perhe on mukana siinä määrittelemässä sitä avun tarvetta. Tuossa vaan oli tähän. Joo, kyllä nimenomaan. Ja me ollaan puhuttu paljon siitä, että kun lähdetään tekemään jonkinlaista arviointia, niin meillähän ongelmana palvelujärjestelmässä on se, että meillä tehdään aina monta kertaa se 1.0 uudelleen. Eli kun asiakas siirtyy, niin tehdään uusi 1.0, sillä edellisellä 1.0 ei ole mitään merkitystä. Mutta jokaisessa vaihdossa tehtäisiin nimenomaan tällainen pitkitetty, eli seuraavaan tahoon kun siirrytään saatettuna, niin se on siitä 1.1. Se kaikki, mitä aiemmalla portaalla on tehty, otetaan käyttöön ja siihen päälle vaan kasataan. Etelä-Savon mallista haluan sen sanoa vielä, että meillä julkisen puolen sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisilla on ihan hillitön halu aloittaa asiakkuuksia ja ottaa ihmisiä juuri meidän organisaatioon ikiomaksi perheeksi. Ja me pyritään siihen, että kun meillä on mukana järjestöt, seurakunnat ja muut, niin meidän ei tarvitse aina aloittaa asiakkuutta, vaan me voidaan sinne kotiin menevällä katsoa, että olisiko tässä esimerkiksi joku vertaistuellinen elementti parempi tai joku järjestön toiminta ja ohjata tai lähteä sen perheen kanssa sinne tahoon, joka ei ole aina sosiaali- ja terveydenhuoltoa. Kun me jutellaan meidän perheiden kanssa, niin he hyvin, hyvin harvoin itse asiassa mainitsee meille sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut, kun he puhuvat omasta hyvästä arjestaan, vaan se on jotain ihan muuta. Mä haluan tähän vielä heittää nyt ajatuksena siteen eiliseen siihen visuaaliseen apuun, mikä tämä yhteisen lähestymistavan niin kuin työkalupakkiin kuuluu, koska se olisi, niin kuin siellä kuvattiin, semmoinen, jonka perhe voi viedä sinne seuraavaan. Nyt me ollaan siinä ensimmäisessä kohtaamisessa kartoitettu vähän tätä esimerkiksi oppimista opettajan kanssa, mutta ei olla menty osallisuuteen ja terveyteen ja muuhun. Ja että sitten kun tavallaan tulee se seuraava mukaan, niin sitten hän huomaa, että okei, tämä on mun osaamista ja mä lisään sinne perheen kanssa, mikä on lapsen kokemus omasta terveydestä, mitkä on perheen terveystottumuksia, mikä on, että onko yhteiskunnalla tarjolla. Että jollain tavalla tämä jatkuvuus, just toi yksi piste, että se kasautuu. Et kiitos Reimo, minusta oli hyvä. Joo. Marjaana Pelkonen. Kiitos, tätä on ollut tosi hyvä kuunnella tätä keskustelua, mutta se on herättänyt just näitä ajatuksia, että milloin olisi voinut vielä olla ikään kuin, niin kuin varhaisemmin. Et nythän on keskusteltu siitä niin kuin nopeasti, mikä on niin kuin yksi tärkeä asia, että pitäisikö niin kuin meidän vielä avata niin kuin eri ammattilaisten prosesseja yhdessä niin kuin tarkastella niitä, että mitä missäkin vaiheessa niin kuin tapahtuu, että onko tämä tarpeen. Saatan kutsua tarpeen määrittely, tarpeen arviointi, avun arviointi, joka vaiheessa niin kuin semmoista riittävää ja onko muut siitä tietoisia. Ajatelkaa, että perheet, jos otetaan nyt perheet, nyt
perheen perustamisen ja lapsen saannin lähtökohdasta, niin perhe tulee niin kuin äitiysneuvolaan. Siellä on monta käyntiä, siellä on laaja terveystarkastus, johon pyydetään molemmat vanhemmat, sitten on lastenneuvola ja näinhän tämä jatkuu ja samaten sitten koulu. Että tässä on niin kuin monia ammattilaisia ja jotenkin tuntuu, että meillä ei olisi niin kuin varaa tuhlata oikeastaan yhtään käyntiä eikä yhtään kohtaamista, että niiden pitäisi kaikkien olla täyspainoista ja niin kuin Tuovi sanoi, sitä luottamustahan pitää rakentaa niin kuin joka vaiheessa ja näistä tapaamisista. Ymmärrän, että kaikki ei tule toimeen kaikkien kanssa, mutta joka tapauksessa ja sitten se valppaus ja lisäporukan pyytäminen. Joo, tämmöinen ihan pieni järjestyspuheenvuoro, ihana puheenvuoro, kiitos Mariana, komppaan kovasti, mutta nyt meidän on varmaan pakko ottaa jonkunlainen loppukierros tai jotain, nyt kun rupeatte juuri lämpenemään, mutta olisiko nyt, mä tässä katson Jukka, joku pyysi sieltä puheenvuoron, Arja. Mä katson, että pitäisikö niin. Meidän antaa niin kuin kaikille vielä yksi puheenvuoro kuitenkin. Joo. Siis aivan samaa mieltä on kyllä, mitä Mariana Pelkonen tuossa mainitti ja sanoi. Ja sitten jotenkin vielä halusin nostaa haasteeksi tässä monialaisessa arvioinnissa sen meidän työntekijän oman roolin. Siinä mielessä, kun me kohtaamme esimerkiksi väkivallan tekijöitä, että miten myös siinä monialaisessa arvioissa niin kun työskennellään heidän kanssa, minkälaiset valmiudet meillä on työskentelyssä, se oma arvomaailma, ne on äärimmäisen tärkeitä siinä vaiheessa, kun tehdään tätä arviointia, että me tunnistetaan, että kaikki myös tarvitsee siinä perheessä sitä apua. Eli tämän vain haluan vielä nostaa. Kiitos. Eli tästä varhaisesta puuttumisesta me puhuttiin siellä haastattelussa näistä työntekijöiden kanssa, että kun, jos siinä vanhemmuudessa on perusasioissa jo niin kuin sitä haastetta, niin, että varhaisella puuttumisella, että missä kohtaa se perhekuntoutus sitten, että sitä voisi arvioida, että missä kohtaa se olisi niin, että siitä saataisiin ne tulokset ja se tavallaan toisi niin kuin sitä muutosta siihen arkeen, että puututtaisiin varhain. Joo, samasta meinasin sanoa viimeisen puheenvuoron siinä, että esimerkiksi tämän perheen kohdalla mietittiin, että haasteet on varmasti, ainakin mitä perhe on itse kuvannut ja vanhemmat, niin ollut jo sieltä ihan niin kuin vauva-ajasta lähtien. Ja nyt puhutaan kuitenkin kouluikäisistä lapsista. Ja toki niin kuin heistä ei ole kukaan osannut olla huolissaan ennen kouluikää, mikä on tosi surullista, koska eilen nostettiin tosissaan sitä esille, että jos perhekuntoutus olisi vaikka ollutkin silloin, kun he on ollut kaikkialle kouluikäisiä, niin varmasti perheen tilanne ei olisi ikinä edennyt tähän. Mutta toki on myös sitten se, että lähteekö perhe motivoitumaan näin niin, kuin niin sanotusti raskaaseen, koska ei se ole kevyttä tietenkään, että kotona käydään 5 tai enemmän kertaa viikossa, että siinä toki pitää olla myös kaikilla se ajatus, että me todella tarvitaan tätä ja se ehkä myös vaatii sitä kypsyttelyä, että ne haasteet on ollut pidemmän aikaa. Mutta ihan tilanne varmasti olisi se, että kun esimerkiksi tullaan lastensuojeluun ja on monia haasteita, että nähdään perhekuntoutuksen tarve, niin se ei aina tarvitsisi olla se, että kokeillaan vielä sitä, vaan että se tulisi siinä aiemmassa vaiheessa jo semmoinen niin kuin isompi inventaari sitten. No mä voisin nostaa esille sen seikan, että kovasti ilostuttaa se asia, että kun me ammattilaiset vain enemmän ja enemmän keskustelemme keskenämme ja tulemme tietoiseksi toistemme työstä, esimerkiksi vaikka se, että kun lastensuojelu ja psykiatria keskustelee enemmän ja enemmän, niin se koko ajan, se, en tiedä, no sanotaan nyt tässä, jos siinä on ollut raja-aita, niin se vaan sieltä koko ajan murenee ja koko ajan me keskustellaan yhä enemmän samasta asiasta ja samasta perheestä, ja se kyllä ilostuttaa. No tuohon olisi voinut kyllä kompata myös tätä yhteistä työtä ja tämän tekemistä, mutta halusin myös nostaa tähän kiitokset tästä kohtaamisen merkityksestä, ja meillä on tässä tahoautomallin kehittämisessä ollut ne työntekijät mukana, ketkä tulee sitä työtä tekemään, ja he halusivat paljon nostaa sitä kontaktiluomisen merkitystä. Et mietin, että se on se hirveän tärkeä, ja myös sitten se lähiverkosto. Mietin, että eilen puhuttiin siitä auttamisen periaatteesta ja siitä perhelähtöisyydestä ja lapsilähtöisyydestä, niin mietin, että ne on ehkä niitä asioita, mitä me tavoitellaan, että ollaan auttamassa Katriina. Sitä perhettä. Otetaan me kiinni ja loppukommentit. Sinä otetaan. Ja mitä tässä sanois? Ei mulla ole enää sen kummempaa. Kiitoksia. Mä
Haluan nostaa yhden näkökulman lisää, johon mä osaltaan vähän viittasin jo tässä perheluokkakommentissani, joka on se, että monessa näistä verkostoista niin viitattiin siis perheen tarpeeseen ikään kuin myöskin vähän suojata itseä. Joku sanoi erityisesti, että vertaisryhmään ei niinkään helposti mene. Mutta ihan tällaisena ajatushaasteena, että kun me tiedetään, että ihmisen kokemus siitä, että joku muu ymmärtää mua sisältäpäin. Eilen kuulimme näiltä kokemusasiantuntijoilta, kuinka keskeistä on se kokemus, että joku ymmärtää esimerkiksi sitä, joka itse oli ollut sijoitettuna ja nyt teki työtä nuorisokodissa, niin hän sanoi, että ihan vain se, että hän pystyi kertomaan, että hän on itse ollut elänyt koulukodissa, niin merkitsi, että nuorten kokemus, että hän ymmärtää, oli ihan toista luokkaa kuin jos hän ei olisi ollut. Niin mä ajattelin, että toisten perheiden ja toisten vertaisten ottaminen mukaan, niin se ei hirveän helposti lähde elämään meidän hyvin yksilökeskeisessä niin kuin palveluorganisaatiossa, vaikkakin mä niin kuin ilokseni kuulen, että se on muuttumassa. Miten luoda sellaisia tilanteita, että perheet luontevasti näkevät, että toisillakin perheillä on avun tarvetta ja tuen tarvetta, ja saavat vinkkiä toinen toiselta ja tukea toisiltaan siitä, että me ollaan niin kuin samassa veneessä. Eli miten tuoda tällaisia yhteisiä tai perheluokka on yksi tapa, jossa yksinkertaisesti ymmärretään, että lapsella voi olla vaikeuksia koulussa erilaisista syistä ja että me olemme vanhempina siinä mukana ja opettajan ja erityisopettajan kanssa miettimässä, miten autetaan lasta siellä. Niin tämä normalisoi asioita ja tuo vertaistukea. Kiitos Jukka, kiitos panelistit. Nyt saatte aplodeerata heille. Hienoa työtä.